Kukkuu, tiedätkö sen tunteen? Ainakin minä tiedän, kun aamulla heräät ja tekee ihan pirusti mieli tuoretta leipää. Meillä ei valitettavasti ole täällä Suomessa sellaista korkeaa kulttuuria, jota harrastetaan Keski- sekä Etelä-Euroopassa, josta joka ikisestä kadunkulmasta, anteeksi kaivan vähän nenääni, löytyy tuoretta leipää, niin sanotusta kondittorioista, paakareista tai leipomoista. Sen sijaan tämä kansa, joka pimeässä ja kylmässä vaeltaa, joutuu tyytymään keskon sekä S-ryhmän valikoimaan tuohon kilometritolkulla loputtomasti jatkuvaan kapistukseen, joka siellä huojuvana notkuu täynnä säilöntäaineilla pumpattuja ja läpinäkyvää muoviin käärittyjä juttuja, joista puuttuu kokonaan se tekstuuri, haju ja maku, joka tuoreessa leivässä tulee olla. Meillä on kuitenkin myös eräs vaihtoehto. Ei puhuta Lidlistä tällä videolla, mutta siis eräs toinen vaihtoehto. Mulla on tässä mun edessä kirjoituskone. Sain tämän kirjoituskoneen vastikään ja tässä on paljon ominaisuuksia, joihin olen vasta tutustumassa. Huomasin kuitenkin, että tuossa takana on jonkin sorttinen MIDI-outputti ja mä aion seuraavaksi liittää tämän tietokoneeseeni. Katsotaan, mitä sitten tapahtuu. No niin, liitin nyt tämän kirjoituskoneeni tietokoneeseen ja laitetaan laite tosta päälle ja leipäkone. Muistatko tällaista laitetta? Kuvitellaan tilanne. Sä tuut juhlista kotiin. Sulla tekee mieli ihan pirusti leipää. Leipälaatikko on tietysti tyhjä ja kauppakin on jo mennyt kiinni. Sulla on kaikki juhlatamineet päällä, niin olisi hirveän sotkusta puuhaa alkaa leipomaan ja muutenkin se on erittäin mysteerinen prosessi teikäläiselle. Hätä ei ole tämän näköinen, sillä onneksi meillä on leipäkone. Otat älypuhelimesi kätesi ulottuville. Googlaat maailman paras leipäkone leipä. Avaat reseptin, lätkäiset sen siihen pöydälle. Otat tarvittavat ainesosat, kun kaikki ainesosat ovat sisällä, laitat tietysti luukun kiinni. Laitat töpselin seinään. Valitset ohjelman. Itse suosin ohjelmaa French. Painat start. Ja sitten voit lähteä rentoutumaan. Ja ennen kuin huomaatkaan, kone piippaa. Ihana tuoreen leivän tuoksu täyttää asumuksesi. Ja voit alkaa nauttimaan tuoretta leipää. Kuvitellaan toinen tilanne. Saavut juhlista. Olet juuri teurastanut sian. Leipälaatikko on valitettavan tyhjä ja lähikauppakin on jo mennyt kiinni. Mitä teet? Voisit tietysti alkaa leipomaan, mutta leipominen likaisilla käsillä on hieman arveluttavaa puuhaa. Et kuitenkaan haluaisi saada minkäännäköistä tartuntaa. No, hätä ei ole tämän näköinen, sillä onneksi meillä on leipäkone. Sinä otat leipäkoneen. Otat maailman parhaan leipäkoneen leivän reseptin esille. Avaat leipäkoneen luukun. Täytät leipäkoneen kaikilla tarvittavilla ainesosilla. Luukun kiinni, laitat töpselin seinään. Valitset ohjelman, itse suosin ohjelmaa French. Painat start, laitat saunan päälle, käyt peseytymässä, avaat kaljan. Ja ennen kuin huomaatkaan, leipäkone ilmoittaa, että leipäsi on valmis. Ja muista, ettei hyppyleikkauksia voi koskaan olla liikaa. Mä tilasin taas yhden paketin tuolta netistä eBayltä, lähinnä erilaista kuvauskalustoa. Mä en sama avaa, että mutta tällä mikä vittu toi oli? Se oli maailman nopein sinemaattinen vlogi. Nopein. Hahahaha.
Ai, leipäni onkin valmis jo. No niin, ollaan vakavia hetken aikaa. En siis tappanut oikeasti ketään, tai siis mitään, en sikaa enkä yhtään ketään. Mulla on tässä vanha pullo tekoverta, jota mä oon käyttänyt näissä huumoripläjäyksissä jo monta vuotta. Se oli kallis purkki tekoverta ja se on erittäin sotkevaa. En suosittele kenellekään, mutta joka tapauksessa nyt meillä on leipä valmis. Ai että, ihana tuoksu tulee. Hauskaa mun mielestä tässä leipäkonesysteemissä on se, että enemmän kuin raaka-aineiden laittaminen itse koneeseen, tai tähän mikäli kulhovuoka tämä onkaan, niin sitä enemmän aikaa menee oikeasti siihen leivän pois ottamiseen. Johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että näitä on ilmeisesti erilaisia malleja, mutta tämä malli, mikä mulla on, mikä on nostettu käytettynä joskus 10 vuotta sitten, se oli silloin varmaan 10 vuotta vanha, makso 10. Täällä on tosiaan se sekotin täällä vuon sisällä. Ja joissain malleissa se ilmeisesti lähtee niin kuin ikään kuin pois tai irti, että se jää tuonne leivän sisään. Mutta esimerkiksi tässä meikäläisen koneessa niin se ei lähde irti, vaan se on tuolla ja se ikään kuin liimaa tuon leivän lujaa kiinni tuonne vuokaan. Ja tästä tosiaan voi mennä aika kauan, että sen itse leivän saa tuolta sitten lopulta irti. Mä oon yleensä käyttänyt ihan normi lastaa tässä apuna, mut se ei auta oikeesti yhtään siinä, että se on silti kiinni siellä siinä ihmeen sekoittajassa se leipä. Joskus on käynyt jopa niin, että kun mä oon sitä hakannut, tää on hyvä tekniikka, hakannut tätä, niin se sisukset on levähtänyt tohon noin. Niin, tule leipä, tule. Hyvä, tule. Yes. Yeah, baby. Pikkasen halkes, mutta ei mitään. Ei pahemmin. Niin, et ihan vakavasti sanottuna, tai puhuttuna, mitä hittoa mä selitän. Vakavasti sanottuna, niin meikäläinen suosittelee leipäkonetta. Se on aika pieni laite, painaa muutaman kilon, ehkä 5 kiloa. Pikkasen päästään meteliin, ei hirveästi. Mä tavallaan ymmärrän sen, minkä takia ne on ehkä sitten niin kuin jäänyt pölyttyä nurkkiin ihmisillä. Ilmeisesti se oli jonkunnäköinen 90-luvun semmoinen buumi, vuoden turhake mikäli laite. Että se jossain vaiheessa oli tosi suosittu, mutta sitten se jäi ihmisillä nurkkiin pölyttymään. Mä ymmärrän sen, minkä takia se on jäänyt nurkkiin pölyttyyn. Se varmasti johtuu siitä, että se on helpompaa napata siellä lähikaupasta se joku perus leipäpussi. Mutta suoraan sanottuna en kyllä keksi mitään huonoa leipäkoneesta. Ainakaan tosta, mikä mulla on, mistään muista ei ole kokemusta. Mut siis oikeesti, ihan mahtava laite. Sillä tulee ihan sika hyvää leipää. Mistäs me voitais leikata tosta? Maistiainen. Leikataan nyt vaikka näin. Tän olisi hyvä antaa vetäytyä hetki, mutta tästä tuli hyvin höttöinen, koska mä laitoin tähän aika paljon sitä hiutaletta, kaurahiutaletta. Ai. Kattakaa tätä. Mutta joka tapauksessa, jos teet löytyy leipäkone, miten mieltä sä oot siitä? Ootko koskaan käyttänyt leipäkonetta? Onko sulta joskus löytynyt sellainen, mutta sit oot luopunut siitä, koska sille ei ollut käyttöä? Itse en sille ymmärrä, että miksei tolle olisi käyttöä. Ihan ehdottomasti. Toi on itse asiassa ainoa kodinkone, jota multa omana löytyy.
No sitä sitten käympä sitä, että paljon hyödyllisempi mun mielestä kuin vaikka joku kahvinkeitin. Eikä yhtään sen isompi laite. Otetaan tosta nyt tosiaan toi testi. Maistiaisleipä vielä juustona, jos mä saisin tän vaan auki. Juustonahan on tietysti ei mikään kermajuusto, vaan Oltermannin Portsalou. Ja ei mitään keijuja tai mitään muitakaan roska margariineja, vaan ihan oikeeta kirnuvoita. Ja ainoa oikea tapa ottaa voita on tietysti juustohöylällä. Mutta voin kanssa kannattaa tietysti olla maltillinen. Tuossa leipäkoneessa on myös ajastin. En ole itse sitä hirveästi käyttänyt, mutta pitäisi ilmeisesti olla ihan hyvä. Et sillä saa tosiaan vaikka illalla tehtyä sit sillä lailla, että tässä niinku ennen nukkumaan menoa, niin voi laittaa kaikki ainekset sinne ja sitten laittaa sen ajastimella vaan päälle. Niin sit sä saat aamulla. Tai voit herätä käytännössä niin kuin tuoreen leivän tuoksua. Muistatteko muuten pallojuuston? Sehän pitäisi saada takaisin kauppoihin. Sehän oli kova. Tiedätkö, se pallojuusto. Nyt tuli oikeasti rouhea leivä. Ihan siis älyttömän hyvä. Parempaa tämmöistä vehnäkaura sekaleipää ei oikeasti saa. Käytännössä suoraan uunista. Antaa olla vielä jonkun vartin, niin sit se on parhaimmillaan. Ja menee vielä seuraavana päivänä. Mut tosi ehdottomasti semmoinen, että se kannattaa syödä mahdollisimman nopeasti päivän vuorokauden sisällä siitä, kun sä oot sen tehnyt tuolla koneella. Ei mulla muuta. Jos tykkäsit videosta, niin pistä kanavaa tilaukseen ja heitä kommenttia. Onko sulla leipäkonekokemuksia? Ja näkyy kyllä seuraavan videon parissa. Kiitos, että kattelit. Se on moro.